Tällä kertaa, niin kuin otsikko sanoi, niin meillä on syynissä legendaarinen Snacky Slam Sörnäinen. Mehän yksi Snacky Slam ehdittiin jo tuossa rähmien läpi viikko sitten. Tällä kertaa on kuitenkin ihan oikea matsikiluvas. Ei ole mitään hikistä Battle Royalea, vaan lähdetään ihan oikeasti painimaan. Ja tämä on kyllä semmoinen tapahtuma, että tämä on jäänyt monille painijoille... Monelle painijoille jäänyt kyllä mieleen. En tiedä, onko se sitten positiivisessa vai negatiivisessa sävyissä, mutta se on muuten jännä, että silloin kun me painijoiden kanssa katsotaan painia, niin me yleensä katsotaan paskaa. Niin kuin mahdollisimman paskoja. Matsee. Ehkä se johtuu siitä, että me ollaan niin helvetin hyviä, että kun me painitaan itse niin helvetin hyvin nykyään. Muuten tulisi niinku ylitarjonta siitä hyvyydestä. Sitten me viihdytämme itseä sillä, että katsotaan paskaa painia. Tai sitten siinä voi olla se, että tuntuu ne omat matsit sitten paljon paremmalta, kun katsoo vähän paskaa. Joo, eli Snacky Slam Sörnäinen oli tosiaan viimeinen tässä kiertueella, Snacky Slam kiertueella, ja nimensä mukaan Sörnäisten siinä ihan Redin vieressä, on semmoinen APC-asema, niin siinä pihalla oli, siinä oli sentään bensapumput silloin, mutta siihen se laitettiin kehä taas bensakatouksen alle, ja täällähän tapahtumassa oli siinä Suvilahdessa, onko se nyt Suvilahti, mennäänkö mulla nämä nimet yhä sekaisin? Ei se olekaan varmaan ihan Redin vieressä, mä vaan oon niin oululainen, että mä luulen, että kaikki on lähellä toisia. Sörkän rantatiellä justiinsa. Niin. Anyway, niin siellä oli ne ysärifestarit. Ja sitten tämäkin oli sillä lailla, että nämä on niinku ysärifestarit. Jotenkin se annettiin semmoinen kuva, että tämä niinku liittyisi siihen ysärifestareihin jotenkin. Että me oltaisiin niinku osa festariesiintyjiä, mutta jo ei me siellä olla siellä festari sisällä. Me ollaan siinä ulkona sillä lailla, että niinku fiilistellään porukka, että siellä on jengiä kuin pipua, kun sitä porukka kulkee festareille ja takaisin. Ja se on totta, siitähän kuluukin. Siellähän oli aika paljon, niin kuin, tai no en mä nyt tiedä paljon. Paskan marjat siellä paljon ollut porolla. Ainakaan, katsotaan kohta. Mulla oli se mun matsi oli openeri taas, niin silloin siellä ei ainakaan ollut porukkaa. Mutta kyllä siinä sitten kertyi illan mittaan ja näki, että siltä kuluukin sitä porukkaa, sitä sivusta ja muuta. Oli siinä niin kuin sillain liikennettä varmaankin sinne festarille. Mun mielestä se oli sillä, että aika hyvissä ajoin sieltä kasattiin kamat pois ja lähettiin, että ei oltu niinkään sillä niin kuin prime time. Toisaalta, jos me oltaisiin ollut myöhempiä, niin jengi olisi voinut olla jo sitten sillä festareilla, mutta siinä näki selvästi sen, että niin kuin, mitä pitemmälle ilta meni, niin sitä enemmän porukkaa sieltä tuli, että siis joku tunti, pari tuntia myöhemmin, niin olisi ollut olla ihan otollinen aika, mutta mentiin nyt sille, mitä oli annettu. Sillä oli Makes Muut vastaa Mikko Maestro-matsi, ja mä muistan ainakin, että Makes Muut tykkäsi siitä matsista tosi paljon, ja muistelee sille, ja se oli ihan hauska. Hauska, ja me oltiin just uusia, niin onhan se nyt mukava, kun pääsee Mikko Maestura vastaan painimaan. Ja Make sai siinä vörkätä vähän hiilinä olemista, että se oli feissi vielä silloin alkuun. Niin se kyllä tykkäs ainakin Sörkäs näkistä. Sitten siellä oli Iskujoke promo. Iskujoke oli just rikkonut jalakansa. Tässä oli ne aikaisemmat snackislämit. Se oli siellä Niittykummussa. Iskujoke teki sen turmiollisen tämän hypyn ulos kehästä asfaltille ja loukkasi sitten sen jalaa siinä. Ihan poikki. Säärilu poikki. Hän sitten tuli tekemään tässä Snacky Sörnäisten Snackissä promo kävelykeppeille. Sekin oli hauska, semmoinen hyvä momentti siinä, että sai hyvät popit. Mut niin, että siellä oli hyviä momentteja. Tää mun matsi oli tosiaan tagimatsi opener Ion ja Murska ja Mieto vastaan luupääveljekset, eli taas vaihteeksi luupäätä vastaan. Tässä oli myös semmoinen homma, että tässä oli Murska ja Mieto taisi olla loukkaantunut tässä matissa. Se oli just tullut jostain britti leiriltä, sehän on kova poika kiertää noita ulkomaan koulutusleirejä ja käy paljon hustlaamassa tuolla ulkomailla, niin se oli just tullut jostain briteistä ja nilikka irti poikki ja melkein silläkin. Ja olikohan Vililuupäällä vai Jakeluupäällä kans joku. Mä muistan, että molemmissa tiimeissä oli joku vika muutakin kuin pääs. Pistetään matsi pyörimään. Sitähän tänne kaikki tuli katsomaan. Tässä pitää tietää se, että Hardcam oli siellä yleisön puolella, että sitä yleisöä on enemmän täällä, mistä me kuvataan nyt. Että ne ei kaikki ole tuolla takana. Tappamisen meininkiä miehto! Tässä nähtiin heti, kun Ionin ura lähti kiitävään nousuun, että marraskuun mätössä tultiin Murska ja Miedon biisillä sisään. Mutta nyt oli jo kääntynyt siihen, että Murska ja Miedon ja tohtori Ionin tagi käytti tohtori Ionin biisiä entratseen. Me mietittiin, että oltaisiko me otettu jotkut ysäriteemaset sisään tulon biisit ja jotain gimmikkiä, ysärigimmikkiä tonne. Onneksi ei otettu, koska ne ei liity mitenkään tuohon. Itse asiassa Johnny McMetalle ja Reginalla taisi olla joku ysäribiisi. Se, are you ready for this? Oi, siellä rupee heti häslinkin päin. Oi, ja headlockia otetaan, vaikka matsi on salakannut. Herranjumala, siellä vaan Viliraato. Vililuupää mossaa ja Jakeluupää siellä ottaa headlockia saatana kiinni.
Joo, niin sillä taisi olla Reginalla krepaatut hiukset ja kaikki. Et Johnilla oli Ultimate Warrior -maalaukset. Mut mä mietin, että mä olisin ottanut joku tolle erotikilla on se Help Me Dr. Dick, niin mä olisin laittanut sen entrasin piiriksi, mutta ihan hyvä, etten laittanut. Kyllä sitä ääntä kuule lähtee, ainakin yksi ihminen siellä huuttaa. Oo, joo. Pahava kun satana löytyy voimaa kuin pienestä pitäjästä tosta murskiksesta. Kohta se kuule tulee tohtorikin kehään tuolta. Ois kyllä siis mullekin jos unelma pitää oikeesti semmonen ysäri teemainen. Tai siis jossain ysäri festareilla painisoo, jos se olisi oikeesti sillä festareiden sisällä. Että me tehtäis oikeesti ysäri kimmikin. Oho, mitä siellä? Mikä satananmoinen liikes tuo oli? Oi. Ei se kaaju saatana, kun on niin iso. Ei, tällä kertaa me ei katsota mitään muuta kuin tää matsi vaan, anteeksi vaan. Oi. Siinä oli klassinen selätys. Onko tuolla joku tonttu tuolla toisella puolella yleisöä kattoo? Punainen tonttulakki pääsi. Mitä ei... Siis mitä se kulliumalla tarkoittaa, että ei ysäri painia? Niin siis ei... ei siis gimmikki ei olisi olla painia ysäriltä, vaan siis just jotain Backstreet Boysia ja Britney Spearsia. Eikä pelkästään siis en tarkoita artistejakaan, vaan niinku... Semmonen olisi kova gimmikki, kun silloin ysärillä oli... Ysärillä oli se... Nintendo Power Glove, niin semmonen Nintendo-mies olisi kyllä kovaa gimmikki. Hoodslamillähän on niitä videopelihahmoja, niin niitäkin olisi kiva. Nehän sopis pain niinku S-korttipakkoon. No niin, nyt pääsi Ionikin toimintaan. Oi. No niin. Satana ne lähtee. Lissää vaan. Ui. Siihen jäi. Vito on manstutle. Sinne tuli joku jalkapallovalmentajakin tuonne vasemmalle kattoon. Ei saatana, mitä nämä on. Tässä on tosi vaikea sanoa, että paljonko tässä on katsoja, mutta mä sanoisin, että tässä nyt on ainakin saman verran täällä se reunalla, mitä tuolla on, niin olisiko se sitten semmonen 30 tässä kohtaa. Sitten tästä käveli koko ajan porukkaa ohi. Jotkut jäi katsomaan vähäksi aikaa. Suuri osa ei jäänyt katsomaan vähäksi aikaa. Mutta kyllä siihen niinku koko ajan tuli vähän lisää sitä katsovaa asiakasta. Onko showpainissa muita asiakkaita kuin katsovat asiakkaat? Joo, eihän se nyt ihme ole, jos saatana mennään jonnekin kavun varteen esittämään, että me tapellaan tosissaan, niin eihän sitä nyt jaksa kovin kauan kukkaan kattoo. Ahtanaa, sieltä on löytynyt jo yhteistä säveltä, kun... Joonia murskaa ja laittaa, satana. Oi, hei, laitonta.
tuomari Atte, hoida hommas. Vittu upperkatti. Onko mä tehnyt joskus upperkatteja? Onko se upperkatti vai onko se upperkut vai upperkat? Joku hakke pensa. Niin hakke. Mieti silleen joku vanha äijä, joka käy joka lauantai käy täyttää autossa, niin sitten se tulee tänään lauantai. Tää perkele tätä läpelle. Vittu, voitteko siirtää sitä kehää, että saa pensaa? Ei se ollutkaan vanha ukko, sehän on nainen, herra jumala. Nainen tuli hakkeen pensaa. Herra jumala. Dangoja me ollaan mietitty monesti, kun me ollaan käyty noissa ropeekonneissa, että ropeekonna. Oh, what a maneuver! Oh! Niin ollaan käyty ropeekonneissa ja siellä on joskus ollut pissi jotakin Mortal Kombat-hahmoja meillä mutta ei olla hyödynnetty todellakaan täydellä potentiaalilla sitä. Se olisi kyllä tosi hyvä, just ropeekonni esimerkiksi. Oh. Ai miten suomentaisi uppercutti? No se on joku ylämäijäytys. Ylä! Yes. Noniin. Näytä sille saat. Sinne lähti Green Day -laulaja. Hei, Vili Laitonta. Säpinää! Mitä nyt tekee sen? Mut siis mieti, jos näillä hakkee pensaa ja sit sulla on ilmanen showpani show siinä, niin haataa nyt unelma tuollakin tulla hakkeen pensaa tuolle. Ja taas se Vili tulee sitä. Hetkinen! No niin, nyt siellä rupeaa tohtorikin suuttumaan. Tuosta tuu mitään, kun koko ajan tulee vaan härppimään tuonne. No niin, murska ei vielä sitä päähän. Oi. Au. Potku mahaan, klassinen. Oh no! Ja, oh shit! Nice! Wow! Shit! Wow! Vitsi mikä segmentti. Huhhuh. Vili on kyllä näyttää jo tässä hiilin merkkiä, että ei mikään ihme, että hän sitten kääntyi pahalle puolelle. Oi jaa, nyt tuo vittu räjähtää koko paikka. Oi saatana. Oh no! Oi. Ai saatana. Huhhuh, turpaan tulleen. Oh. Oi. Oi. Okei, nyt tulee. Tuleeko nyt? Ai. Niin nimenomaan.
Oon soitti sillä kelluakin. Ja Ionin ja Murskaajan voittoputki sen kun jatkuu. Ei muuta kuin pysäärifestareille kuuntelee Erotikki. Mä muuten muistin tästä Snacky Slam Sörneestä myös yhden pikku jutu. Snacky Slam Sörneene oli siis 29.8.2015. Ja toi Pro Wrestling ry on perustettu 17.8.2015. Eli tää oli aika lailla niinku... Voisi sanoa, että ensimmäinen yhdistyksen tapahtuma. Ja tää oli tosiaan jännä, me siis luultiin, että me oltiin yhdistyksessä, mutta ei oltukaan, mutta sitten se perustettiin virallisesti tuolla, niin siitä asti on ollut sitten yhdistyksen jäsen. Ja se oli aika jännää, sanotaanko näin, että jännää yhdistystoimintaa siinä vaiheessa, että kun ei edes tietty, että oltiinko yhdistyksen jäseniä vai ei. Mutta tosta se homma lähti sitten rullaamaan. Aikaisemmista on ilmeisesti pejetty jollain muulla muodolla. Toi oli viimeinen tosiaan myös Snacky Slam. Että tuolla, kyllä mä sanoisin, että yhteisö, jos ajatellaan yleisöä, kuinka paljon tuolla nyt oli, niin mä sanoisin, että varmaan niinku, parisattaa sitä, niinku, sitä jengiä luki ohi. Tietenkään ei voi laskea yleisöksi, jos ne kävelee ohi, mutta siis kyllä siellä niinku jäikin sitä porukkaa. Ja moni varmaan kävi kattoo yhden matsin ja lähti pois, että onpa siistiä, että lähdetäpä festareille. Kyllähän tuolta paljon näkyvyyttä saatiin siis kuitenkin. Seuraava tapahtuma on vuorossa Rumble in Rauma, joka oli muistaakseni syyskuussa vai lokakuussa. Siellä on sitten taas ensi kerralla on luvassa taas kaksi ottelua. Siellä on myös Rumble-matsi, Battle Royale taas matsi. Siellä näkyy paljon ulkkareitakin. Siellä oli muun muassa Timmy Forcea ja Axel Steelia ja Stranglerin ensimmäinen esiintyminen SFs. Ja itse asiassa Liigan ensimmäinen matsi. Se on hyvä show. Katsotaan se ensi kerralla.